poikki ja sinne ei ihan hirvittävän paljon jäänyt punaista streameria perään enää. Tosin loppupunainen näyttää roikkuvan tuolla vihreän koneen perässä tällä hetkellä. Vihreä on painavana osapuolella ja punainen ajaa vauhdilla takaa. Punainen naru laskeutuvat tänne tuulen mukana kentälle. Pieni pätkä punaista siellä vielä näyttää roikkuvan perässä. Toinen katso toisen. Ja tosiaan lennättäjiä on 2 ja mukana on myös aina mekaanikko, joka valmistelee varakonetta, mikäli yksi kisakoneesta putoaa, niin saadaan nopeasti seuraava. Ja tässä lajissa myös asiaan kuuluvana turvallisuusvälineenä on lennättäjillä hypärät päässä, koska kuten näyttökoneet kulkevat valtavan nopeaa vauhtia ja näissä kisoissa myös koneilla on asetettu tarkasti minkälaisia niiden tulee olla. Skaala sekä rakennustyyli ja pitki. Koneiden pitää olla täysin määräyksen mukaiset, jotta ne hyväksytään kilpailuun mukaan. Nämä koneet ovat myös hyvin kevyitä. Tyypillinen F2D-lennokki painaa vain